Ehkä mielenkiintoisin päiväkirjalöydöistämme on ulkoavaruudesta käyneiltä vierailta unohtunut matkapäiväkirja. Se on otsikoitu päiväkirjamerkintöjä kirjannut UFO-alus Iisopin kapteeni X632 tähdistöstä. 15. maaliskuuta 1952. Pitkän ajomatkan jälkeen saavuimme jälleen maapallolle Yhdysvaltain tietämiin. Matka oli pitkä ja vaivalloinen, koska tähtikartassa nouseva Ileum oli huonosti linjassa Sigman ja Venuksen toisen postnataalihuoneen kanssa, mikä ensin esti sondiamme löytämästä reitistä läpi, mutta onnistuipa tuo sorhautuminen maan aurinkokuntaan lopulta. Avaruusvoimien komentaja Tinnituksen käskystä kävimme taas tekemässä koko joukon ihmerenkaita ja muita kuvioita viljapeltoihin. Henkilökohtaisesti olen varma siitä, että viljapeltokuvioilla ei ole mitään strategista merkitystä. Olen vakuuttunut, että tinnitus on tullut ikänsä tähden lapseksi jälleen ja siksi määräilee meille näitä outomielisiä tehtäviä. Miehistön edessä en voi tietenkään ryhtyä vanhaa kunnianarvoisaa esimiestäni kritisoimaan, joten viljapeltorenkaita me sitten teemme pitkin kansasia ja milloin mitäkin osavaltioparkaa. Tinnitus on myös määrännyt, että rekisteröimme kaikki kylähullut ja lähetämme heille telepatiateitse tiedot siitä, miten ihmiskunta pelastuu. En ymmärrä, miksi meidän täytyy tuo tärkeä viesti viedä yksin omaan kylähullujen saataville. Eikö olisi järkevämpää puhua yhden ainoan kerran esimerkiksi Kiinan, Yhdysvaltain, Neuvostoliiton ja Britannian päämiehille tai muille heidän vakaville edustajille kuin joillekin piruparoille, jotka joutuvat ällistelemään järjettömiä kuvioita viljapeltonsa keskellä ja selittelemään vakuutusyhtiölleen, että taas heiltä on kaapattu nautoja avaruusaluksiin. Mitä pirua me teemme sadoilla tylsämielisillä Ayrshire-lehmillä näissä muutenkin ahtaisissa peltipöntöissä. Mutta määräyksiä on toteltava, vaan sen minä sanon, että kyllä tämä valtion systeemi on ihan sanonko mistä. Eihän meitä kohta kukaan ota vakavasti. Päiväkirja terveisin Blip. Blip 72, aluksen kapteeni. Kuuntelemme musiikkia.